Arkainen laulu, arkainen tanssi, niitä oppi, kun on luonnossa. Luonnossa, kun vaan on niin hiljaa, kuuntele. Ja oma ruumis on vaan luonnossa ja hiidastuu. Oma paino laskeutuu alas. Antaudu luontoon. Niin siitä se syntyy. Se laulu, se tanssi ja oma ilmaisu. Hiljaisuudesta, antautumisesta luontoon. Keho muista, että on itse luonto. Yeah.
Thank you.
Huh?
Kiitos. Kiitos paljon. Thank you very much for joining us. Kiitos paljon ja toivottavasti nautitte meidän konsertista. Meidän konsertti tulee täältä me ollaan Lapinlahdessa, Lapinlahden sairaala-alueella ja tuossa oli välissä oli niitä videopätkiä, niin ne on tietenkin luonnollisesti kuvattu täällä Lapinlahdessa. Haluatko Gabriela sanoa jotain vaan sun kanssa? Kiitos, ciao mai, gracias, merci. Kiitos paljon. Jos haluatte tukea tätä meidän konserttia ja toimintaa, niin te voitte laittaa MobilePaylla haluamanne summan ja tukea tätä mun ja Gabrielan työskentelyä. Me ollaan siitä tosi kiitollisia. Mutta kaikista tärkeintä on, että me ollaan nähty tuolta, että teitä on ollut useampi kymmenen täältä kymmenittäin katsomassa tätä meidän konserttia. Ja we are very happy to see you here. If you want to buy a voluntary ticket, you can do that in Gabriela's webshop in Holvi. Or you can use mobile pay. You see the number in the chat and you can pay from the heart if you want to support me and Gabriela's work. We would appreciate that. But first of all, the most important thing is to see you here. We wish you a happy winter solstice day and a peaceful Christmas time.